What? Yhden käden nosto. Yhden käden nosto. Iiro Seppänen kirjassaan Magian maailma vuodelta 96. Tämä liike on yksi parhaista teknisistä käsiharjoituksista. Olen harjoitellut sitä niin paljon, että pystyn tekemään sen yli 60 kertaa minuutissa molemmilla käsillä samanaikaisesti. Kukapa ei. Let's go, champ! Mä en ihan päässyt samoihin lukemiin, mitä Iiro Seppänen, tai näihin lukuihin, mitä hän kirjassaan väittää. Mä laskin 41. Mä en lähde edes kokeilemaan molemmilla käsillä samanaikaisesti, koska mä en osaa tätä tehdä vasemmalla. Mutta testaa itse, jos sulta löytyy korttipakka, tää on yksinkertainen juttu. Tiputat vaan puolet pakasta, sit nostat etusormella sen tosta yli. Se on yhden käden nosto. Ja mä tein niitä minuutissa 41. Testaa montako sulla menee ja kommentoi vaikka alle. Nähdään.